Maalilla Oskari Forsman, puolustuslinja Viikka Häkkinen tolppien välillä, hänen numeronsa 26 pystyisi tekemään. Nythän se nähdään, peli on käynnissä. K35 alkaa saamaan omaa hyökkäyspeliä käyntiin. Näin ne tulee Matteo. Matteo, hänkin taitavia espanjalaispelaaja. Loistava syöttö, Oskari Forsman joutuu venymään ensimmäistä kertaa. Mutta kyllä, kupletin juoni on selvä. K35, kun se saa palloa. Hommansa toimimaan nyt Villanboa, loistava paikka, hän apuu takakulmasta ohitse. Tässä kotiottelussa PS Kemiä vastaan, kun paljon poissaoloja oli, niin keskikentä keskustassa. Kosta Maaneva. Maaneva chippaa omassa rymärrä. Mateolle, mutta se menee Carlos Portelalle, joka tekee hyvää nousua. Pelaa Garcia Lopezille matalava keskitys. Rymärrä ampuu, Oskari Forsman torjuu. EPS ehtii kuitenkin tuo puolen vaihdon aikana ryhmittyä puolustusasemiin, mutta riittääkö se, koska Matteo vapauttaa Kounago, joka nostaa Garcia Lopezille. Verkot heiluvat. EPS-fanit tappaavat Hemyrmän jalkapallostadionin katsomaan, mutta tämä aallon vapaa potku jättää kyllä. Siinä on suora nousu sitten menossa. Nyt on paikka tulossa, ei ole paitsi ja se Jakonen kiertää Häkkisen, mutta Häkkiseltä mainio, mainio pelastus. Kun voittaa, se hakee taatusti sitä voittoa. Tämä Xaferi ottaa pallon, hieno nosto oikeaan laitaan, jossa Matteo, Perahon vastassa Matteo, pääseekö tällä kertaa ohi? Kyllä pääsee, Matteo, vahva nousu. Kuudes kulmapotku jo tässä ottelussa ja vielä ei kyllä yhtään valmistale tullut, kun nyt sitten Raivin keskityksestä Maaneve. Kounago, omat steppailut sen jälkeen. Hyvä syöttö Ymerksaferille, mutta Oskari Forsman on oikeassa paikassa. EPS-fanit jaksavat kannustaa, mutta jotenkin toivoisin TPS:ltä, että pystyttäisiin jotain tarjoamaan sinne, mutta voi tehdä. Voihan tämä vielä muuttua liigakarsinta paikaksikin, mutta se vaatii nyt tulosta ja nyt Sjöruusille tilaa tuleekin. Rasimus vastassa, TPS tulee oikeastaan ensimmäistä kertaa toisella jaksolla. Sjöruus haastaa steppaa, keskittää, siinä pallo lipuu Hyyryselle, joka pommittaa, mutta PK-pelaajista on Kostamaanen välissä. Uusi keskitys Raimi välissä. Miehen pelaamista, sitä on ilo katsoa ja näin Matteo Forsman lähtee pitkälle. Matteo kiertää Forsmania ja nyt on TPS-maalivälillä kiire, sijoituu sen verran pelastaa. TPS-maali pysyy puhtaana PK:ta vastaan. Matteo, hänelle näytetään välittömästi, että ylös. Rasimus ottaa heiton. Ja nyt pilli on jo suussa. Pilli on jo suussa tässä tilanteessa. Ja se tulee sieltä. PK-35 vattaa. Ei ota suoraan nousua, koska PS Kemi voittaa oman ottelunsa kotikentällään, mutta EK35 kausi, se tulee jatkumaan. Veikkausliiga seuraa vastaan liigakarsinnoissa.